vuosien kavereita kaipailin. Sitä yhtä hullua etenkin, niistä ainoita, jonka kanssa tappelin. Ja sitä toista, joka kahvitunnilla kertoi nähneensä heinikossa kissapetoja. Mulla on tästä asti aikaa, muutama lantti mammonaa, mielin määrin kahvia tupakkaa. Tästä asti aikaa, sydän vasta puolillaan, mielin määrin kahvia tupakkaa. Hemmon kotona oli seinä vahvempi autoa, se kai maksoi joka pennin takaisin. Enkä unohda öitä siinä talossa, maattiin sentään eri huoneissa. Yhtä jalkaa lähdettiin kaste tuulilasissa. Ei oo